Kattokaas, kaverin nipponi on saatu hallille ja oi ettien, että kattokaas, täällä on joku Jeesuksen vanhat peltivanteet. Niille täytyisi tänään kuulkaas törkätä uudet nastarenkaat päälle. Tai no, en tiedä kyllä ihan uusista, mutta mennäs kattoo. Eli mulla on semmonen Volkswagen Caddy ja siinä tuli mukanaan aikanaan tämmöset aika hyvät nastarenkaat, niin heitetään nää nyt nipponiin. Nää on 13-tuumaiset, todennäköisesti sopii tohon vehkeeseen. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta ja aletaan masentamaan uusia renkaita nipponiin. Pääsee toi rengaskone kyllä tosi käyttöön. Että nyt ei oikein pääse tasapainottamaan näitä, mutta ehkä se ei tommosessa vanhassa talviautossa niin kauheasti haittaa. Jos kauheasti matkaa, niin käydään ne sitten painottaa, mutta tärkeintä olisi saada nyt ne nastarenkaat ylipäätään sinne alle. Bueno. Sitten vaan jatkuu. Tässä on 2 minuuttia pyörinyt nauha. Tuohon suoraan. On tää virallinen voiteluammattilainen. Viimeistä rengasta aletaan pikkuhiljaa viemään, eli vanhoilta vanteilta vaan rengas pois ja sitten ole uusille vanteille. Aika tyylikkää tämmöiset japanilaiset Nipponi alkuperäiset peltivanteet. 3 rengasta on jo paikallaan. Tää on ihan hyvä osoitus siitä, että kannattaa aina välillä katsoa, mitä varastosta löytyy, kun en mä muistanutkaan, että siellä olisi ollut tällaisia näin hyvän kuntoisia nastarenkaita. Että nää on kyllä ihan tosi hyvät tuohon Nipponiin vielä, eikä maksanut senttiäkään. Sinne on ruuvattu penttiilin sielut nyt paikalleen. Käydään täyttämässä nää nyt seuraavaksi. Nyt on kyllä kamera zoomi ihan miten sattuu. Eli pari paaria sinne täytetään painetta. Nää poksahtaa kyllä tosi helposti vanteella. Katsotaan. Noin. Ja sitten 2 paaria sinne. Niin on Nipponissa aika tosi hyvät kyllä nastarenkaat. Noilla selviää kyllä varmasti useammankin talve. Että on niin hyvin pintaa vielä näissä renkaissa. Ja ei ole mitenkään kauhean kovettuneitakaan vielä. Että on näillä varmaan pari vuotta ikää, mutta kyllä on nyt paremmat on varmasti kuin noi kesärenkaat. Nyt otetaan pistoppia, aika kauan kestää vaihtaa Nissanin renkaat tai rengas NYT. Vanha rengas pois. Näin. Ai. Asta rengas sinne. Ai. Ei löydy kierrettä sieltä. Minuutti. Ai. Ensi kerralla vähän parempi aika. Et jos menee minuutti per rengas, niin se tarkoittaa, että menee 4 minuuttia koko autoon ja se on vähän liian pitkää. Nipponi on nyt vaihtu nastarenkaat sinne alle. Ei siinä kauaa nokka tuhissu. Ihan hyvää harjoittelua tällä autonosturille sekä rengaskoneelle. Otetaan sieltä kuulkaas vaan noi tassut pois alta. Nipponi ulos hallista ja tää on valmiina nyt ensi talven koitoksiin. Voi olla muuten myynnissä, jos joku tarvitsee hyvää ensiautoa, esimerkiksi tämmöistä Nissan Sunnyä. 1.6 koneella etuveto, ruiskumoottori, voima on 100 heppaa ja kyllä muuten toimii ja lämpiää ja on aika viimeisen päälle kondiksessa. Tää video oli tässä. Kiitti ja kuitti.